Hei, pitääkö mun sanoa? Mun nimi on Hieno Hammas, kun mulla on aika hieno hammas. Mun nimi on Hieno Hammas. Älkää nyt sano, kun mun joku monsteriksi. Mä oon Hieno Hammas, kuule. Muistakaa se nimi. Ja hei kaikki. Mun nimi ei ole mikään monsteri. Miksi kaikki sanoo meidän nimet ihan samaksi? Meillä on kyllä eri nimet. Ja mun nimi on Tulehtunut Kolmesilmä. Voi sanoa mua kolmesilmäksikin. Mut joo, mä oon tulehtunut Kolmesilmä. Niin. Hei kaikki. Mun nimi on nyt... Jos te ette tiedä mun nimeä, niin mun nimi on Hullu Hammas. Voi kutsua Hullu Silmä tai Hullu Hammas. Paitsi mun nimi on Hullu Hammas, kuule. Kutsukaa Hullu Hammas. Mut joo. Mitä täällä tapahtuu? Voiko joku kertoa, että mitä täällä tapahtuu? Kun en mä tiedä. Mä kuulen jotain ääneen. Tiedättekö, mitä täällä tapahtuu? Mä en ainakaan tiedä. Mut joo, heippa!